Vittu. Isältä kurkistelee vaan vittu. En mä kehittyä. Siis mä en oo kehittyä tuohon. Mä taas olla turpa kiinni hetkettä. No en osakaan. No niin. Mutta näkyy mitä. Miksi täällä on talossa käynyt? Mä en tiedä. Ei vammainen nauri. Konno. Näkö voi herkutella pizzaa rauhassa? En mä oo yhden palaa sen. Tossa on muuten nämä. Takaisin nämä. Raata siihen palaa. Ei näköjään tarvinnut olla ollenkaan. Riitti näköjään aukko. Okei, riitti. Noin.